Kuvaatko se nyt? Ei hajukaa. Onnen mä teen. Onko? Hei, niin tässä pitäisi kaikkiin. Mitä sä olet siellä kentällä sitten vähän peliliikkeitä ja pelattavaksi? Hei, pelattavaksi nyt! Tuntuu kaverinnollisesti puolustaa tämän koskialueen hyvin. Nyt keskusta on aktiivinen. Ääntä ja kaverille on keskialueen puolenlaisee. Kati nouse! Helena, mene taaksepäin vähän. Hei, Semi vai? Valkoiset vaihdetaan nyt! Vaihto! Ja vaihtaa noin toi. Vaihdetaan kokonaan kaikki. Kamera. Iida. Iida vähän kameran. Oi, mitä tässä sattuu? Sattuu pahasti niin. Tää voi tehdä näin. Oi. Niin heitä ei oo. Heitä. Miinus. Ottaaks? Mistä mä tiedän? Tossa se tietää. Joo. Joo. Älä koske. Tekin ihan hyvä porras. Ja samoin silloin keskustan, että ei pelasta ihan kajia. Voi herra Jumala. Okei, ei heitä yli. Mitäs saadaan, että päästään helpoilla kohtaan? Henna pallo. Kaveri kuppasta aika hyvin tuon keskustan tuossa lopuksi, että ei niin mennä päästä millään. Ok, jos olisi oikein tosi peli kyseessä, niin siinä vaiheessa, että voisi tulla mieleen, että vetää sitten se jossakin vaiheessa sitä vaiheen kipu yli. Vaikka peli on hyvä yrittää pelaamalla mennä ja niin kuin yleensä pelaamalla. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Laita pidetään kiinni. Vähän liian valmiiksi. Taas ei sun aikaa. Kiitosta laitaa pidetään. Hyvä kenttä. Älä helle. Oh shit. Ihan sika vaikeeta. Loppu asti! Tää on ihan sika vaikeeta. Voi vittu. Mihin se pallo? Omille! Pelattavaksi! Hyvä ratkaisu! 10 suorituksesta. Vielä! Ahittaa! Mene vaan boksiin! Tämä on haastava. Niin.
Käytäviä! Vielä! No niin, ja voi. Hyvä just. Vieläkin on meidän. Pelakkaa! Nyt ei ole. Yksi prässä! Lähti vähän myöhästä. Lähelle vaan! Oi, okei, Valkonen, pelataan loppuun. Kahdelle loppuvasti, Antalaa on tuosta katossa. Nyt oli hyvä. Pysytti tuolla pressilla avaamaan, että alla on helppo. Pois! Keskikenttä muistaa palata puolustamaan aina. No niin, ja sitten mennään. Pelasta lähtii. Loistavaa. Hienosti näitä aina. Mennä vaan. Loistavaa. Ja poik. Ei pallolle, pallolle. Hei nyt, syöttää jo nopeammin. Helppoa pyydä Oona tollasissa, sä olit aivan yksin siinä. Nyt se kärjät. Oona, me vetää. Voiko mennä? Joo. Juhenna. Liikkeet, Valkone! Tätä. Niin. Ei se auta mitään. Vähän liian aikaisella. Hei, nyt on kiire alas! Ja vauhti pois! Hyvä Enttu! Omille! Mistä vaan Jentalle? Ja boksiin! Vielä, vielä! Loppuun asti! Iske vaan, iske vaan! Siis todennäköisesti tuli nilikoille. Thank you.
Pelattavaksi tytöt, mihin voi syöttää? Tää on helppoa. Puhue. Liian lähellä toisiaan nyt. Vielä jaksaa, Henna. Palo! Hyvä ratkaisu. Kenttä menee! Tää on myös kääntyä tämän kautta, että se on jotain Alla helppo. Se talle. Se olisi ollut Oona ihan vakaan. Ja päällä. Helppo syöttö. Helppo syöttö. Mennään laitaa! Pojaa! Toinen käy joku paremmasti kuulee. Meistä kasta saadaan paljon. Ja vielä! Nyt on kiinni. Oona keskellä. Otta keskellä. Just niin näin. Koppari tulee laitaan. Eba! Lähelle!
Laita kuitenkin. En mä tiedä. Mitä se on?